katsotaan tällä videolla sitten, miten tehdään tekijöihin jakoa tuolla TI:n laskimella. Taas käynnistetään laski ja otetaan tuolta taas uusi asiakirja. Ja otetaan taas tämä laskin sovellus, eli 1 sieltä. Me halutaan jakaa joku lauseke tekijöihin, niin täältä haetaan semmonen toiminto täältä algebra-valikosta kuin tekijä. Eli tuo 2. Tällä me saadaan jaettua esimerkiksi polynomeja tekijöihin. Otetaanpas tuosta nyt tuo tekijäkomento. Ja sinne tulee tuo factor-komento. Ja tuon komennon sisälle meidän pitäisi laittaa se lauseke, joka me halutaan jakaa tekijöihin. Laitetaan sinne vaikka tällainen, että 6x potenssiin 3 kertaa y toiseen miinus 3x toiseen kertaa y viidenteen. Laitetaan sinne vielä vaikka 3. termi. 9x neljänteen kertaa y. Ja tuo haluttaisiin jakaa tekijöihin, eli sieltä tietysti halutaan nyt sitten erottaa se yhteinen tekijä. Se yhteinen tekijä tuolta. Kokeillaanpas nyt tuolla enter-komennolla, että onnistuuko se. Ja kyllähän se onnistuu. Yhteiseksi tekijäksi tulee 3x toiseen kertaa y. Pikkusen laskin kirjoittaa sen pikkusen eri tavalla kuin yleensä on totuttu, että tuo 3x toiseen ja y on tuolla erillään, mutta että sen verran sitten sitä yhteistekijää kuitenkin saada, että kyllä se tekijöiden jako siinä ihan oikein on tehty. Eli tekijöihin jaon saa tehtyä tuolla factor-komennolla. Voi ottaa vielä toinen esimerkki tuosta, vaikkapa semmoinen tyypillinen tilanne, että käytetään muistikaavoja sinne tekijöihin jakoon, niin napataan taas täältä tuolta algebra-valikosta tekijä komento. Saadaan tuo factor-komento, kirjoitetaan sinne vaikka tämmönen lauseke, että x toiseen miinus 25. Sehän tuo pitäisi mennä muotoon x toiseen miinus 5 toiseen, ja siitä pitäisi tulla sitten x plus 5 kertaa x miinus 5. Katsotaanpas, selviääkö laskin tästä. No hyvinhän se selvisi, eli tekijöiden jako on tehty.